Mikä saa sut jatkamaan? Mulle se on jotain syvempää, ei pelkästään voitot tai tilastot, vaan se mitä niiden takana on. Mä oon Sean, ja tää on mun kanava, jolla mä haluan tuoda omia ajatuksia ulos ja auttaa muita. Mä oon viettänyt vuosia kentällä, oppien mitä voittaminen oikeasti vaatii. Mut tärkeämpää mun matkalla on ollut häviöiden merkitys. Miten niistä nousta, kun kaikki painaa vastaan. Tää matka ei oo ollut suoraviivainen. Jokainen haava ja jokainen epäonnistuminen on ollut opetus. Täällä puhutaan elämästä, kentällä ja sen ulkopuolella. Siitä miten me nähdään elämän peliä ja mitä me nähdään peilissä. Täältä tulee löytyy myös inspiroivia keskusteluja, kun mä tuon erilaisia ihmisiä ja tarinoita mun olohuoneeseen, eli koripallon pariin. Tää on paikka myös niille, jotka haluaa kehittyä. Ei pelkästään pelaajina, vaan myös ihmisinä. Joskus se, mitä etitään, löytyy niistä yksinkertaisista asioista. Tuu mukaan tälle matkalle seuraa mitä ja ketä sieltä olohuoneesta löytyy. Tässä ei ole kyse pelkästä koriksesta, vaan siitä ajattelutavasta, joka on kaiken takana. Jos sä oot valmis näkemään asioita vähän eri tavalla, tervetuloa messiin.